Hello, hello! Ennen varsinaista tämän päivän aihetta, ilo uutisia yhteistyökumppaniltani Lexlyltä. Nimittäin Black Friday-tarjouksessa lakitoimisto Lexlyn netissä kaikki miinus 50 pinnaa. Siellä on testamentit, edunvalvonta, valtakirjat, avioehdot ja mitä nyt ikinä ihminen omassa arjessaan lakipalveluita saattaa tarvita, löytyy Lexlyn netistä. Miinus 50 pinnaa Black Friday-tarjouksessa, joka alkaa, kun torstaina vuorokausi vaihtuu perjantain puolelle. Siitä hetkestä kaksi vuorokautta eteenpäin lauantain loppuun saakka. Lexlyn netissä kaikki miinus 50 pinnaa alekoodilla Black 50 ja linkki löytyy tällä hetkellä tuolta yläkulmasta. Ja täällä vieraana kirjailija Jarkko Tontti ja toimittaja Samuli Suompää. Tervetuloa kummallekin. Kiitoksia. Mukava kiitos, olla. kiitos. Ja meillä on tosiaan tässä tämmöisenä jonkunlaisena, sanotaanko alustuksena, tämän keskustelun alustuksena Jarkko Tontin kirja, joka julkaistiin tuossa jo aiemmin syksyllä, äh, tarkoituksista ja keinoista. Mä ajattelin, että... Äh, tässä on ehkä aihekokonaisuuksia, mutta identiteettipolitiikka on yksi sellainen iso kokonaisuus, mitä Jarkko siellä käsittelee. Niin Selittäkää, tai ehkä tämä on Jarkolla enemmän, niin selitä, miten identiteettipolitiikka eroaa politiikasta, perinteistä politiikasta. No jos on niin, että perinteisessä politiikassa ensin, ennen kaikkea puhutaan siitä, että... Niinku kuka saa meidän niin kuin, yhteiset veroilla kerätyt rahat. Minusta se on oikeastaan niin kuin, politiikan ydin, jos nyt tarkkaan mietitään. Tai niin kuin, ehkä ei niin tarkkaan, vaan se intuitiivisesti. Ja sitten kamppaillaan, että keneltä otetaan ja kenelle annetaan ja kuinka paljon. Et, niin kuin, talous on se loppujen lopuksi, se, ehkä se politiikan pohja, ja sitten on monia muita politiikkasektoreita. Mutta identiteettipolitiikassa oikeasti ei puhuta asioista, vaan ennen kaikkea ihmisistä. Et oleellista on esimerkiksi sellaiset asiat, kuin ihmisen seksuaalisuus, tai, tai hänen etninen taustansa, tai, tai sukupuolinen suuntautumisensa, tai monet, monet tällaiset niin kuin nimenomaan siihen, kuka minä olen, kysymykseen, miten vastataan. Ja jos tätä miettii tarkemmin, jokainen meistä on tosi monta identiteettiä. Ollaan niin kuin äidin puolelta savolaisia ja sitten on vasenkätinen ja vähän punavihersokea ja jotkut on kaljuja ja jotkut tykkää pojista ja jotkut tytöistä ja jotkut kumiankoista ja näin. Et meillä on mona, monta näitä identiteettiä, mutta identiteettipolitiikassa nostetaan niin kuin kärkeen se, että on olemassa ryhmiä, jotka penäävät lisää tunnustusta. Ja siis tietysti seksuaalivähemmistö on tässä ehkä tyypillinen ja heitähän on syrjätty ja sorrettu vuosituhannet tai ainakin vuosisadat. Ja, ja sitten he nousevat esiin ja vaativat tunnustusta. Ja mun mielestä on ihan oikein, että ihmiset vaatii, että heitä kohdellaan yhdenmukaisesti muihin nähden. Kaikkia pitäisi olla yhdenvertaisia lain edessä. Se on ihan niin kuin, tähän demokraatia perustuu. Mutta, mutta identiteettipolitiikassa, sit kun se menee mönkään, niin se menee siihen, että ihmiset ikään kuin luokitellaan vain jonkun ryhmän identiteetin ikään kuin kantajiksi. Ja niitä kohdellaan sellaisena, että sä oot nyt... Sä oot nyt niin kuin maahanmuuttaja Lähi-idästä ja sun ikään kuin sun ihmisyydestä typistys siihen ja jotkut sit suhtautuu siihen myönteisesti ja jotkut kielteisesti. Kun taas sitten mun tällaisen liberaalin demokratian kannattajana mun mielestä ihminen on aina ennen kaikkea yksilö ja se on vähän niinku toisarvosta ellei peräti kolmanneksi tai neljänneksi tärkeintä mikä on ihmisen seksuaalinen suuntautuminen tai pigmentti tai ryhmäidentiteetti. Et se on tämmönen niinku kollektivistinen ideologia tai identiteettipolitiikka ja sitä on sitten niin Oikean ja vasemman laidan ja ehkä keskusta, poliittisen keskustankin identiteettipolitiikkaa on, mutta oleellisesti siinä puhutaan ihmisten ryhmäjäsenyyksistä, ryhmä ikään kuin se olisi politiikan ydintä. Mutta eikö tämä, kysyn tätä sen takia oikeastaan, että et kun vastaväite tälle on se, että identiteettipolitiikka on ollut aina, että ei, ei tämä eroa siitä, että ainoastaan aikaisemmin esimerkiksi saat kokenut itsesi työläiseksi, tämä on sun työläisidentiteetti ja sitten sillä perusteella suhun kohdistetaan, poliitikot puhuttelee sinua että ymmärrät, hän herrat ovat tuolla ja heitä vastaan nyt tässä kapinoidaan muuta. Niin mitä Samuli sanoi tästä, että onko tämä identiteetti, oletko samaa mieltä tästä, että joku uusi ilmiö, tai ei ole ollut aikaisemmin ja nyt se onkin tullut ja sekoittanut tänne? Tämä kuulostaa perinteiseltä paneelikeskustelulta valkeustilta, jos mä aloitan sanomalla, että minä komppaan tässä nyt Iivan. Mä mietin juuri sitä, että et, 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 et näistä hän on ollut kysymys kaikissa vaiheissa. Se on sitten eri asia, että kuinka hallitsevia ne on ja kuinka monta niitä on sama aikaa, siinä mä ehkä vähän eri mieltä, kun Jarkko korosti sitä, että jokainen on jonkun tietyn ryhmän jäsen, kun juuri tähän... Jarkotin siis nyky... jokainen usean ryhmän jäsen. Joo, joo nimenomaan. Juuri nyt, nyt tämän hetken identiteettipolitiikka ehkä eroaa siitä aikaisemmasta juuri sen takia, että siinä on mukana tämä intersektionaalisuus, eli ymmärrys siitä, että, että ollaan samanaikaisesti monen tällaisen identiteettiryhmän jäsen. Meillä ei ole erikseen niin homojen ryhmä ja maahanmuuttajien ryhmä, vaan on tosiaan niin homoja ja ryhmä, tai homoja ja maahanmuuttajia myöskin. Ja näitä identiteettejä on tässä enemmän maailmassa sillä tavalla niin helposti hahmotettava tämä poliittinen kenttä kuin siihen aikaan, kun meillä oli vain porvarit ja kommarit, tai suurin osa Suomen historiasta oikeistolainen porvaristo ja maalaisporvaristo ja työläiset. Et nyt nämä menee niin kuin enemmän ristiin monessa mielessä. Mut, mut mä sanoisin tuohon heti tuohon Porvari oikeastaan vasemmista hommaan, että se voi tuntua identiteettipolitiikalta ja siinä on sen osia, mutta se on kuitenkin loppujen lopuksi kyse taloudellisista suhteista. Että niin kuin Marksin mukaan se niin on ikuinen kamppailu työväestön ja pääoman välillä. Ja, ja se on sitten loppujen lopuksi ihan sama, että onko se Porvari tai se proletariaatin edustaja, sen ide, niin toi seksuaalinen suuntautuminen tai etninen tausta on ihan yhden tekevää sen pääomalogiikan ja, ja sen kannalta. että Se on kuitenkin ratkaisevalla tavalla erilaista kuin kuitenkin niin koko, koko 1900-luvulla hallitsi just tämä. Tämä niinku vasemmisto-oikeisto jaottelu, mutta siellä oli pohja, pohjamutina kuitenkin myös identiteettipolitiikkaa. Mä pidän sitä ennen kaikkea sellainen niinku voimakas nationalismi, mikä oli Suomessakin. Ja sehän ikään kuin mursiton jaon, että suomalainen työväestö ei lähtenytkään tekemään vallankumousta, vaan ne oli aika isänmaallista porukkaa. Et se oli se identiteettipolitiikkaa 30-luvulla. Se hyvinvointivaltio varmasti auttaa meitä niinku auttaa tai haittaa mitä vaan tuossa eteenpäin. Suuri osa 90-luvun politiikasta on kuitenkin rakentunut nimenomaan sen rahan jaosta kiistelemiseen, että kenen rahoja käytetään. Nyt me eletään sellaisessa hyvinvointivaltiossa, jossa kysymys niistä taloudellisten resurssien jakamisesta, vaikka se esillä onkin, niin se on koko ajan vähemmän tärkeä. Siis, siis ne meidän ei ole ollenkaan yhtä tärkeää tällä hetkellä kiistellä siitä, miten rahat jaetaan, kuin se on ollut sata vuotta sitten, jolloin sitä kiistaa on sitten Tarvitaan käyty säätä... melkein aseellisesti. hyvinvointivaltio antaa meille aikaa, aikaa pohtia nyt näitä muitakin identiteettejä. Me, saadaan, me joudutaan täyttämään tämä poliittinen kenttä sillä, kun se ei ole ehkä se samanlaista tätä oman, sen ainoan ihmisryhmän elojaamiskamppailua, josta ei edes pääse millään pois. Eihän se talonpoika ole voinut kovin helposti vaihtaa identiteettiä. Hänellä on siinä riesanaan se maatila, ja hänen on niinku pakko ajaa nimenomaan sen ryhmän etua. Nyt me li liukutaan, liikutaan aika fluidisti erilaisten niinku ryhmien ja etujen välillä. Nyt mä luulen, että tähän hyvinvointivaltion mukana tuoma ominaisuus, nyt me ehditään pohtia muitakin asioita. No, tähän sanoa vastaan sen, että sehän nyt lähti kuitenkin Yhdysvalloista, missä hyvinvointivaltio on toki olemassa, mutta aika heikommin rakentein kuin täällä Pohjois-Euroopassa. Ja se, mikä siellä tapahtuu, on osittain tukea tuota, mitä saat mieltä, että identiteettipolitiikka on tietyllä lailla semmoisten hyvin hyvä, yhteiskunnan taloudellisesti hyväosasten korkeasti koulutettujen Yhdysvaltojen rannikoilla ja suurissa kaupungeissa asuvan tosi hyvä, hyvä osasten ihmisten toimesta. Ja heillä varmaan oli sitten aikaa, ei tarvitse pohtia niin tulojako kysymyksiä kun sulla on asiat taloudellisesti hyvin. Ja heidän sitten he alkoivat ohjata sitä demokraattipuoluetta kohti pohtimaan näitä identiteettikysymyksiä. Ja se, mitä Yhdysvalloissa sitten tapahtui, on se, että alkoi valtavan suuri osa yhdysvaltalaistakin kuitenkin ei ole rikkaita. He ovat niin kuin kovaa duunia paiskevia niin sanottuja tavallisia ihmisiä. Ja, ja sitten kun he näkevät, että se entinen niin kuin työväenpuolue alkaakin sitten yhtäkkiä keskittyä hyvin pienten ihmisryhmien niin kuin esille nostamiseen voimakkaasti, joka kulttuurikentillä on tärkeää saada transihmisiä teatterilavalla ja elokuviin. Ja heillä ei välttämättä ole sitä mitään vastaan, mutta he kokevat, että toi ei enää ole, niin kuin, toi noja ei puhu enää mulle. Ja tämä on se, mikä mun nähdäkseni on nyt niin heimo, heimoittanut, heimoistanut koko Yhdysvallat aika pahasti. Ja sitä on osittain, onneksi vielä vähemmän, mutta selkeästi on myös Euroopassa. Niin yksi, mikä mulle tulee tässä mieleen, siis jos, jos ajatellaan, että, et se aikaisemmin se jako vaikka työväenluokkaa ja omistava luokka, niin teoriassa ainakin sun on ollut mahdollista nousta sieltä työväenluokasta omistavaan luokkaan, tai ainakin porvaristoon, siis paremmin menestyväksi ihmiseksi, ää, ja, ja liikkua siis sosiaalisesti vaan ylöspäin. Mutta jos, jos se identiteettitaistelu sitoutuu ihonväriin tai seksuaalisuuteen, niin sitä ei voi koskaan muuttaa, et se on täsmälleen sama aina. Niin minkälaisen lisävivahteen se tuo siihen, että nyt, nyt se onkin näin? Mutta ei se ihonväri Yhdysvalloissakaan niinku pakota ketään ö, olemaan niinku poliittisesti osana sitä identiteettitaistelua, että on myös niinku se hyvin suuri joukko tummaihaisia Yhdysvalloissa, jotka vierastaa erittäin paljon tätä, mitä hekin saattaa pitää woke-ideologiana, että tota, et, et sekin on niin kuin valinta, ihoväri ei tietenkään ole valinta, mutta se on valinta, että kuinka, kuinka paljon se oma poliittinen aktiivisuus kulminoutuu nimenomaan tuota kautta saatu eikä vaikka siihen, että koetaanko nyt kristillinen identiteetti kaikkein tärkeimmäksi, lähdetään sitä ajamaan, että vaikka täältä katsoen niin kuin helposti näyttää monesti siltä, että tämmöinen Black Lives Matter Porukka on kaikki vasemmistolaista ja sitä kautta vokea, niin toisaalta vastaavasti konservatiivisimpia kirkkoja Yhdysvalloissa on tyypillisesti ollut mustat, niin kuin konservatiivisia kirkkoja on ollut mustat protestantit. Niin ja yleensäkin iso osa, mun käsittääkseni Yhdysvalloissa, siitä niin työväenluokkasta, ruumiillisesti työtä tekevistä ihmisistä niin he ovat huomattavan paljon arvokonservatiivisempia kuin ehkä tämä niin liberaalit eliitit ikään kuin ehkä syöstyvät myöntämään itselleenkään. Ja, ja siinä on syntynyt semmoinen niin kummallisella tavalla semmoista niin sadan vuoden takasta maailmaa oudolla tavalla heijasteleva eliitit vastaan kansa-asetelma. Että on semmoinen niin pieni, hyvin niin vauras eliitti, joka on aika dramaattisellakin tavalla irtautunut siitä kunkin maan enemmistöstä. Se on vain niin tuntuu, että se eliitti ei ehkä itse tajua sitä, kun he kokevat olevansa jotenkin vasemmalle kallallaan olevia hyvien asioiden puolella. Että he ovat yhtäkkiä soljahtanut siihen samaan rooliin kuin vaikka 20-luvun suomalainen eliitti joka syvästi järkyttyi, kun oli tullut niin kansa kapinaa, kun he olivat pitäneet sitä kansaa sellaisena ruuneberilaisena, hyveellisenä, uskonnollisena, niin kuin kunnon suomalaisina ja sitten ne nousikin kapinaan, niin se oli valtava järkytys suomalaisille eliitille ja musta tuntuu, että nyt niin kuin Trumpin valtaan nousi ja moni muukin populistinen liikehdintä on ollut samanlainen järkytys tälle vasemman punavihreälle niin kuin eliitille, joka ei ne ollutkaan kansan vasemmistolaista, niin kuin me luulimme. se ei ol... seuraakaan meitä. Sehän ei varmaan myöskään mikään uusi asia se, että, että työläiset eivät ole erityisen arvoliberaaleja. Jossakin linnan pohjan tähdessäkin siellä ne torpparit ikkunan takaa katselee ja ihmettelee herrojen tapoja, kun laulavat keskellä päivää tai miettivät, onko ne juovuksissa. Ja herroilla ei ole mitään niin tapoja. Siinä konservatiivisuutta kuitenkin siinäkin edustaa itse asiassa se kouluttamaton niin, niin. maalaisväestö. Jos, jos proletariaatti nyt eksyisi kallioon ja katsoisi rytmipaarin ikkunasta, tai tuolla ne herrat kummallisine tapoineen niin. Hoilaan siellä niin kuin, ja samaan aikaan ta tapahtunut, samaan on tapahtunut iso muutos tulojaan suhteen sikäli, että, että, tämä on kuitenkin suhteellisen uusi asia, että meillä on niin koulutettuja ihmisiä, erittäin koulutettuja ihmisiä, jotka ei ihan hirveästi tienaakkaan. Koulutus ei ole sellainen tie vauraateen, kun se on vielä lapsuudessa niin opetettu olevan, vaan jos haluaa elämässään niin nopeasti päästä rahaan kiinni, niin lapsen kannattaa lukio ja helposti miettiä ammattikoulua ja, ja tota sitä kautta löytyviä ammattia, jotka tuottaa huomattavasti enemmän kuin akateemisen pätkätyöläisen elämä. Mikä on siis samalla johtanut siihen, että meillä on niin koulutettuja köyhiä huomattavasti enemmän, koulutut ihmiset tyypillisesti varmasti on tällaisissa asioissa aina liberaalimpia kuin kouluttamattomat. Se ei välttämättä tarkoita, että se on oikein se libe olla liberaali, mutta mut näin se näyttäisi menevän, joka sitten sopii yhteen sen kanssa, että että tota, se esimerkin punaniskainen rekkakuski jossakin Alabamassa ei välttämättä ihan hirvittävän usein käy Pride-marsseilla. Mutta, mutta, voiko tähän liittyä sellaista, mitä mä oon miettinyt, jos ajatellaan vaikka maahanmuuttoon suhtautumista, niin yliopistopiirit ja professorit on hyvin liberaaleja ja avosylin ottamassa vastaan tulijoita. Voiko se liittyä siihen, että maahanmuuttajat, joita he kohtaa, he kohtaa siellä yliopiston kahvilassa näitä korkeasti... Niin, ja, ja sitten taas toisaalta kouluttamaton väestö, jossa on se mitä he kohtaa, siellä on aivan toinen todellisuus. Ja tästä, tästä syntyy tämä ikään kuin perspektiiviharha. Siitä. Se voi olla osin niin, mutta ainakin se on niin, että se koulutettu väestö yliopistolla ei joudu samalla tavalla pelkäämään sitä että maahanmuuttaja tulee ja vie mun työpaikkani kuin se kouluttamaton, joka siivoaa... Suomalaisessa virastossa. Että hänelle se voi olla hyvinkin arkea, että tänne on tullut ihmisiä, jotka suostuu tekemään duunia vähän halvemmalla, jotka on järjestäytynyt vähän huonommin, joita on helpompi hyväksi käyttää työmarkkinoilla, erityisesti vaikka ravintola tai marjanpoiminnassa tai jossakin, kun taas hän, joka on opiskellut systeemianalyytikoksi, päätynyt systeemianalyytikoksi valtiotieteellisestä tiedekunnasta tai lääkäri tai juristi jotain, niin hälle ei ole varsin erityisen suuri ongelma työmarkkinoilla se, että Syyriasta ja Irakista on tullut tänne ihmisiä. Niin, maahanmuutosta kun puhutaan, niin todella minusta tuntuu, että ihmiset puhuvat aivan niin kuin eri asioista. Että jos kysyt elinkeinoelämän valtuuskunnan mieltä, ne miettii ihan eri asiaa kuin, kuin jos otat sieltä tosiaan mellunmäistä kadulta haastateltavaksi ihmisen. Että se sana on, vaan liian, se on liian iso, se on liian abstrakti. Se, se peittää enemmän kuin se paljastaa. Joo. Totta, no Tähän identiteettipolitiikkaan liittyy läheisesti tämä ilmiö nimeltä woke, jota kukaan ei oikein osaa määritellä täsmällisesti, mitä se tarkoittaa, mutta kuitenkin kaikki sen jollain tavalla tunnistavat, että ahaa, aha, tämä on nyt sitä wokeilua. Ja totta, liittyykö tähän woke. Nyt niin kuin siis. Se, mitä mä mietin, että liittyykö siihen olennaisesti sellainen tietty pakottava tähän, tähän niin kuin suvaitsevaisuuden vastakohtaan. Että vaikka ollaan kuinka suvaitsevaisia erinäköisiä ja eri sukupuolta ja, ja seksuaalivähemmistöä ja kaikkea muuta kohtaan, mutta erittäin suvaitsemattomia, intolerantteja, erilaisia ajatuksia kohtaan. Ja tämmöinen tietty mielipide tyrannia, öö, öö, en tarkoita lainvoimalla, vaan ikään kuin kulttuurisessa taistelussa, Liittyykö se olennaisesti teidän tähän vokeiluun? Se liittyy siihen, että vastapuoli nähdään, vastapuoli nähdään kantavan kaikkia noita syntejä. Mä en usko, että se liittyy tuossa kulttuurisessa asetelmassa rajalinjan kummallekaan puolelle kovin paljon enemmän kuin toiselle. Että olisi minusta niinku älyllisesti epärehellistä väittää, että, että vokepiirit tota, suostuvat vain yhteen totuuteen ja konservatiivit on avoimia kaikille mahdollisuuksille tai toisinpäin. Et aivan et samalla tavalla kuin tässä vuokekeskustelussa nyt liberaalia näyttää monasti ärsyttävän moni asioita. jota tolkumies saattaa ihmetellä, että miksi se häntä ärsyttää. Niin ihan samalla tavalla meillä on suuri joko konservatiiveja, jotka menee aivan paniikkiin, kun joku puhuu sukupuolen korjauksesta tai miehestä, joka synnyttää. Et se ei vain niin mahdu siihen maailmankuvaan, mikä minulla on tähän asti ollut. Kaikki tällaiset uudet ajatukset johtaa meidän päässämme helposti törmäykseen toisinaan sitä kautta syntyy entistä parempia asioita ja ehkä vähän useammin se enemmänkin ärsyttää tai jopa raivostuttaa. Mä en osaa nähdä tota niinku kummankaan puolen helmasynniksi oleellisesti enempää, mutta muiden ihmisten se on, ei minun. Niin, minusta niin, kiinnostavaa tuossa oli, että yliopiston työntekijät ja, ja myös osa opiskelijoista hän niinku kiihkeästi kiistivät, että mitään vokea on olemassakaan. Kun nyt kun tätä tallennetaan, onko siitä muutama viikko, kun Oskari niin kuin empiirinen psykologinen tutkimus tästä tuli Turun yliopiston asenteista. Ja hän totesi, että kyllä täällä on niin kuin Yhdysvalloista tuontitavarana tuonut vokeideologian ideologian mukaisia, mukaisia niin kuin ajatuksia tietyllä suurella osalla ennen kaikkea humanististen ja yhteiskuntieteen alojen opiskelijoista ja opettajista. Että, että se oli kiinnostavaa mun se niinku kiistäminen tuolla Suomessa yliopistoja jotkut todella korkeat hallintoihmisikin kiiste ei tällaista ole massakaan ja nyt sit siitä on jo näyttöä, että kyllä on. Mitä niin ehkä munkin ihmetytti, siis mun johtopäätökseni tähän liittyy Sanna Aukkolan kolumni, mistä itse asiassa oltiin Samuli Suompään kanssa väittelemässä toisessa ohjelmassa, mutta Sanna Ukkola siis teki tällaisen tietynlaisen paljastuksen siitä, että hänelle on nimettömästi kerrottu yliopiston, siis akatemian sisältä, kuinka siellä vallitsee tämmöinen ajatusten tukahduttamisen ilmapiiriä, vainoa ja muuta sellaista, ajatusvainoa lähinnä. Joo, voin sanoa ihan samaa, että on ystäviä esimerkiksi Tampereen yliopistossa, jotka eivät uskalla sanoa ääneen, mutta sitten kun luottamuksellisesti puhutaan, ne niin ovat todella niin stressaantuneita ja turhaantuneita, että miten yliopisto on muutamassa vuodessa muuttunut näin oudoksi. Joo, tässä no, yliopisto on muuttunut muutamassa vuodessa osapuolilleen kaikkien mielestä. Säätiö, Säätiöyliopisto Joo. ei niin kuin, näytä palveleen niin minkäänlaisia tarpeita siellä. Mutta se, että opettaja joutuu pelkäämään, että opiskelijat tekee hänestä ilmiannon, mitä on jo tapahtunut Suomen hallintoon, että se sanoo jotain rasistista, niin silloin ollaan todella niin kuin, kummallisessa tilanteessa. Jotkut on verrannut Yhdysvalloissa sitä niin kuin Kiinan kulttuurivallankumoukseen, kun vanhemmat, vanhempia lapset ilmiantoi puolueelle. Ja sitten on tietysti se mun mielestä, ihan toimiva vertaus, kun taas Tampereen yliopiston esimerkki on se 70-luvun taistolaisuus, jolla hyvin samanlaisesti opiskelijat niin vaativat taantumuksellisia kirjoja pois opetussuunnitelmista ja sitten osa opettajista meni siihen mukaan. Ja siihen liittyy se niin kuin, aika täydellinen irtautuminen niin kuin, siitä todellisuudesta, missä suurin osa suomalaisista elää. Et siitä tulee semmoinen vähän uskonnollisia elementtejä sisältävä kulttimaisuus ja on kiellettyjä sanoja, joita ei saa sanoa, jotka on jotenkin syntisiä. Ja... ja silti ainoa puolue, joka Suomessa on, vaatinut, pyytänyt lapsilta ilmiantoja opettajiin liittyen perussuomalaisille, koska he halusivat kerätä kokemuksia okay. siitä, että opettaako opettaja liian vokea tai väärin maahanmuutosta. Minusta se niin näyttäytyy hyvin samanlaista molemmilla puolilla. Samoin melkoinen kohu nousi elämänkatsomustiedon oppikirja Elämänkatsomustiedonhan nimenomaan pitäisi kaikista oppiaineista ehkä eniten tuoda lapselle uusia vaarallisia ajatuksia pohdittavaksi. Siihen valikoitunut vielä ne, jotka, joiden perheet ovat päättäneet minulla olla lastani ei, ei kristinuskolla tai muulla uskonnollisella hapatuksella kiusata, että me halutaan niin kuin, avoin maailmankatsomus. Valtava kohu nousi siitä, kun oppikirjassa oli kuva raskaana olevasta miehestä, ja kustantaja taisi jopa luvata seuraavaan painokseen sen korjaamisen. Tässä ollaan niin kuin minusta yliherkkiä. Ja samoin myös siinä Sanan kolumnissa, siinä oli yksittäisiä anekdootteja, joista on hirveän vaikea päästä käsitykseen siitä, että mikä se ongelman tila, tila mikä se tila todellisuudessa on. Mun tiedossani ei ole yhtäkään mihinkään toimenpiteisiin johtanutta ilmiantoa tai kantelua tai muuta, jota olisi niin opettajasta tehty. Tällä tavalla. Niitä on. joitakin varmasti on, mutta tota, ei niitä paljon ole. Se on niin selvä. Eikä niitä, niitä kovin paljon ole tehty muutenkaan. Nyt olisi tärkeää, että toimittajat kaivaisivat niitä esiin ja käytä sitten niinku ihan oikeasti määriä ei sisältöä ole. läpi. Että ne kertoa... ei jää tällaisiksi niinku, vähän hähmäisiksi esimerkiksi, josta, jotka niinku edustavat jotakin yhtä keisiä, jota me ei kunnolla tunneta. No mä voin kertoa esimerkiksi tietona, että se on osittain tuo, mikä olisi toivo erittäin toivottavaa, että mä kannatan mahdollisimman laajaa ja avointa keskustelua ihan kaikesta. Mutta esimerkiksi taideyliopisto, mikä on se ehkä todennäköisesti se vokein paikka Suomen yliopistoista tällä hetkellä. Niin siellä on kielletty esimerkiksi, mäkin tunnen sieltä yhden opettajan, ja hän ei voi kertoa vaikka haluaisikin, mitä oppitunnilla tapahtuu, koska se on kiellettyä siellä hallinnon toimesta. Siis mit, ei, ei voi kertoa kenelle? Siis ulkopuolelle? Ne, julkisuuteen, niin. Voi kertoa ystäväpiirissä turhautumistaan ja... No, mutta voitko sä kertoa, jos sä tiedät sen? Niin, no en nyt halua, niin kuin Suomessa on niin pienet piirit, että mä en halua nyt vaarantaa ketään ihmistä ennen kuin no. hän antaa siihen itse Mutta tapahtuuko siellä jotain, joka on siis jotenkin No käsittääkseni skielit, kyllä, josta, käsittääkseni aha. siellä on just tästä nyt niin vokeilmiö on aika voimakas. Siellä on opiskelijat painostaa ja näkee rasismia ja valkoista ylivaltaa mitä kummallisimmissa paikoissa. Jos on oikein ymmärtänyt esimerkiksi, että nyt muistin, toivottavasti nyt ei petä minua, mutta esimerkiksi teatteriopinnoissa on, on joskus, kun opetetaan suomalaisen teatterin historiaa, niin opiskelijat on ryhtynyt protestoimaan, että kun tämä on niin valkoista. Voisi joku kysyä, että mitä nyt voi olla tämä niin suomenkielisen teatterin erittäin lyhyt historia, mitä muuta se nyt voi olla kuin valkoista. Mutta tähän ei näille, kun se on Yhdysvaltoista tuontitavaraa, se woke ideologia niin tämmöinenkin kulttuurin erot on aivan eri historia ja kulttuuri kuin Suomella, niin ei mene niiden opiskelijoiden siihen niin kuin ei... mutta, mutta onko maailma, tässä... jossa opet... Maailmassa opiskelijat yliopistossa protestoi opetuksen sisällöstä ja kyseenalaistaa sitä ja on sitä mieltä, että pitäisi opettaa toisella tavalla, on lähtökohtaisesti maailma, joka on menossa parempaan suuntaan. Näin nuorten kuuluukin tehdä. Mä olin niin vanha, että tuollainen että kysymyksen asettelu tai joku Afrikan tähti keskustelu tai vastaava tuntuu minusta kovin vieraalta, mutta olen iloinen siitä, että tehdään jatkuvasti aivan yhtä käsittämättömän typerältä ajatukselta on kuulosta niin 60-lukulainen mies- ja ääniperiaate yliopistoon tai opiskelijoiden mahdollisuus osallistua yliopiston päätöksentekoon. Mä en ihan hirveän huolissani olisi siitä, jos suomalainen nuoriso kapinoi vanhempiaan kohtaan. Miten se nyt se menikin, se joka, jo, joka ei 15-vuotiaana ole radikaali, sillä ei ole sydäntä, ja se joka on sitten yhtä radikaali, 40 no. on ehkä... No mä olen tästä täsmälleen samaa mieltä. Ei mullekaan ole se ongelma, että opiskelijat esittää esimerkiksi teatterikorkeakoulussa kysymyksen, että, että, onko tämä nyt aika valkoista. Kun sitten opettajista on se kysymys, mutta mun käsittääkseni, ja toivottavasti taas muistini nyt ei petä minua, niin teatterikorkeakoulussa näitä opiskelijoiden vaatimuksia niitä opettajakunta osittain hyväksyy. Ja siinä se on ongelma, jos ne on älyttömiä. Jos ne on sellaista, kun Suomessa 70-luvulla oli, että opiskelijat häiriköivät ja mellakoi taantumuksellisten opettajien luennoilla ja vaativat sinne niin Marxia ja Leninia. Ja, ja ne saivat osittain vaatimuksensa läpi. Niin se on se ongelma, ei niinkään se, että he etsii ja kysyy ja Se on virkeän mielen merkki, jos 21-vuotiaana tekee niinku hulluja ehdotuksia ja kysymyksiä. Mutta se, jos niinku aikuiset täyspäiset ihmiset antaa periksi hulluudelle, niin siinä on se ongelma. Ja se on osittain se, mikä on nyt tapahtunut Suomessa kuin, kuin sitten monia muidenkin maiden yliopistoissa. Se opettajakunta on se ongelma, ehkä ei niinkään ne opiskelijat. Niin. Mutta se piti vielä kysyä tähän, Samuli, kun sanoit, että, että, siis siellä on anekdootteja Sanna Ukkolalla ja muuta, ja nyt jonkun pitäisi selvittää se laajuus. Mutta se keskustelu, mitä itse seurasin esimerkiksi Twitterissä, siellä oli Tapio Määttä, joka on siis Itä-Suomen yliopiston hän on professori oikeustieteessä, muistaakseni, niin, niin, niin totta, hän otti osaa siihen. Ja se oli kyllä erittäin kiivas kieltäminen tässä kaikessa. Niin mulle tuli mieleen, että eikö ennemminkin. Olisi, olisi siis jotenkin ymmärrettävämpi reaktio, että herranen aika sentään, että toivottavasti tällainen ei yleisty. Omalle kohdalleni ei ole osunut, mutta toivon mukaan ei, ei, ei tule yleiseksi eikä ikinä osukaan. Mutta sehän oli kiistäminen vaan kuitenkin. Val, niin. Valtaosa kiisti, mä luulen, että valtaosa tekisi ihan rehellisesti. Siis me jokainen ehkä tunnetaan joitakuita, jotka voivat kertoa jostakin tällaista kokemusta yliopistosta. Mä aika varma siitä, että me jokainen tunnetaan myös paljon ihmisiä, jotka eivät ole tähän ollenkaan yliopistolla törmänneet. Että tota, se, mitä tämä mun opiskelu on jo vähän venähtänyt, mä oon nyt opiskelu neljälle eri vuosikymmenelle Helsingin yliopistossa. Ja niin tota, vaan kasvaa ja, ja tota, Onko gradu valmistelut? hyvin, ei, ei, olla, vielä, hyvin, ei niin. olla vielä, siinä vaiheessa, <laughs> mutta tota, esimerkiksi nimenomaan teologisessa tiedekunnassa tämän kaltaisia keskusteluja on käyty jatkuvasti ja ne aiheet ovat koko ajan muuttuneet. Siis on oltu erittäin vihamielisiä välillä sellaisia opettajia kohtaan, jotka ovat liian ymmärtäväisiä naispappeuden riemut kiistäville vanhauskoisille kristityille. Teologisessa on valtavan paljon kritiikkiä siitä, että teologinen tutkimus on pitkälti ukkotutkimusta, siis kun tehdään kirkkohistoriaa tai systemaattista teologiaa kirkollisten ajattelijoiden ajatuksista, niin siinä on hirveän paljon miehiä, siinä on sattuneesta syystä kovin vähän naisia luttertutkijoilla tutkittavasta 1500-luvulta. Tätä keskustelua on jatkuvasti käyty samaan aikaan, kun on käyty myös sitä keskustelua, että miksi täällä opetetaan raamattu oleva ihmisen kirjoittama kirja, tai miksi tätä ylipäänsä päästä, tätä, päätään ä, tieteellisesti tutkitaan, vaikka Jumala sanoo, mitä siellä on. Ne keskustelut on ihan arkea myöskin. Ja mä en niin kuin, näe tätä kovin erilaisena. Et mä istun luennolta, jossa muutama oppilas niin alkanut osoittaa mieltään sen takia, että miten täällä voidaan rienata ja väittää, että Paavalin kaikki kirjeet eivät olisikaan Paavalin kirjoittamia. Niin, no tuossa oli, mä olen tuosta samaa mieltä, että se ehkä, mikä vähän näissä keskustelussa hautautuu, mitä mä yritän siis siinä kirjassa niin kuitenkin pitää esillä on, että ikään kuin se identiteettipolitiikka, mistä tämä lähti, niin se ei ole vain sen niin vasemman ja vihreän laidan juttu, vaan, ja puhutaan myös näistä kulttuurisodista ja näistä asioista, niin se on myös sekä Yhdysvalloissa että Suomessa, meillä on kuitenkin semmoinen ikään kuin perinteinen konservatiivista ajattelevien ihmisten joukko. Ja mä itse koen, kun koen olevani ehkä sentristi, tämmöinen niin kuin ja demokratiaa kannattava sentristi, jolla esimerkiksi Suomessa ei oikeastaan ole edes niin puolue, että mitä äänestää, niin mä koen ne molemmat ikään kuin, niin kuin uhkana, kun niillä molemmilla tuntuu olevan agendana ennen kaikkea niin sananvapauden rajoittaminen. Ja se erottaa mun mielestä, se on siinä, missä ääripäät mun mielestä muistuttaa toisiaan. Ja kun Yhdysvalloissahan on näiden uusien kulttuurisotien lisäksi, jossa nähdään transfobiaa ja naisvihaa ja islamofobiaa joka puolella, niin siellä on kuitenkin ne vanhat kulttuurisodat edelleen käynnissä, että kouluneuvostoissa vanhemmat poistavat kirjoja koulun kirjastosta, missä on homoseksuaalisuutta ja tällaista. Ja sen takia mä oon huolissani, että että niinku vasemmisto on niinku taantunut niinku vapausaatteen suhteen. Ne no, ovat ryhtyneet vapauden rajoittajiksi siinä, missä konservatiivinen oikeisto ennen ra rajoitti yksilövapauksia myös. Eli tota, kun tämmöinen väitehän on myös esitetty, että tämä, <köhö> anteeksi, voke <coughs> olisi modernia rasismia, se on semmoinen rotuoppi uudelleen muotoiltuna, käänteisesti toki tietysti, niin ö, oletteko tästä samaa mieltä? On, sitähän on yhdysvaltalainen musta, onkohan professori vai yliopistotutkija kirjoittanut sen kirjankin, How, How Roke, Woke Racism is Hurting Black America, tai some, muistaakseni nimi on tämä, jossa no oikeastaan niin kuin muistutaan vain sitä itsestään selvästä, että jos me ruvetaan niin kuin kyttäilemään vaikka, että onko tuossa elokuvassa ja tuossa asiantuntijoiden raadissa nyt varmasti niin kuin kaikkia sukupuolisuuksia ja kaikkia seksuaalisia suuntauksia ja etnisyyksiä, niin sehän on ihan rotuoppia. Sehän on sitä, mitä joskus tehtiin, kun oli ihan tieteilijät yksimielisiä siitä, että ihmiskunta jakautuu rotuihin ja niillä on erilaiset henk henkiset kyvyt. Ja se, on, se on oudolla tavalla semmoisen niin vanhan trauman uudelleen elämistä ja kokemusta, jota mä yritin tässä kirjassa niin vähän niin argumentoida, että se on syntynyt niin monet asiat semmoinen niin trauman paluuna. Meillä on kollektiivinen trauma, vaikka Yhdysvalloissa iso osa väestöstä on orjien jälkeläisiä. Ja sitten miten he yrittävät vastata siihen on se, että luodaan tämmöinen uusi rotuoppi, missä me oletaankin sitten syrjiä ihmisiä vaan sen takia, että ne on valkoisia. M mun mielestä mun tuossa sotketaan käsitteitä kyllä ihan tarpeettomasti, kenties vatahallisesti siis tämän keskustelun, jossa pohditaan, että onko elokuvassa äh, itsenäisiä. Ihmisenä esitettyjä naisia on kuitenkin kovin kaukana rotuopista ja sen historiasta, että tota, musta siinä niinku, vähän voisi ottaa suhteellisuuden tajua tässä. Ja se seksuaalisuuksien ei ole sinänsä uusi ilmiö. Se on toisenaan vaivannuttavaa, mutta, mutta se pitkä linjahan on se, että meillä on ensin koko itsenäisyyden ajan, lähes sadan vuoden ajan Suomessa, tai kaukotelun elokuvia on ollut 30-luvulta alkaen viimeistään, joka tapauksessa siis koko 1900-luvun ajan kytättiin, että eihän tässä elokuvassa ole yhtäkään homoa, koska jos on, niin se on lapsia turmelevaa ja se pitää ehkä kieltää. Eihän tässä ole samaa sukupuolta olevien välistä seksiä, koska se on, ei edes yhtä pientä pirausta okei, sitten sitä rupesi tulla ja maailma muuttuu paremmaksi. Tällä hetkellä ollaan kai siinä, että, että monen mielestä näitä elämän kauniita kukkia pitäisi tasapuolisesti olla jokaisessa elokuvassa, mutta mä pidän tätä paljon paljon pienempänä ongelmana kuin sitä, mistä me ollaan tultu. Et, et se on niinku, tässä on niinku suuri liberalisoituminen menossa, ja jos se nyt sitten johtaa joihinkin ylilyönteihin, niin so be se ei ole niinku kovin suuri ongelma. No, kyllä mä sanoisin, ja nyt puhuu niin kaunokirjailija Jarkko Tontti tästä, että kyllä mä sanoisin aika ongelmaksi, jos niin kuin on vaikuttanut jossakin osassa kirjallisuuskritiikkiäkin, on se, että kaunokirjallisia teoksia on alettu arvioida näistä näkökulmista. On, on välillä enemmän kuin siihen teoksia, on alettu tuijottaa niin kuin tekijän just pigmenttiä ja seksuaalista suuntautumista ja etnistä taustaa. Ja se on ikään kuin ollut keino, miten, miten se on niin kuin miten käsitellään jotain teosta, ja se on todella kummallista. Että on niinku hyvä asia, niin kuin sanoit, että semmoiset niinku, mun mielestä jo muinaiset sensuurimuodot, että homoutta ei saa esittää ja niin edespäin, niin se on, se on todella kaukasta historiaa jo. Ja se, että jos me ruvetaan tekemään ikään kuin, ikään kuin Hollywood, toi Oscar-palkinnoissa niin on jo nyt kumma, sellaisia kriteereitä, että ei voi päästä edes ehdolle, jos ei ole kaikenlaisten ryhmien edustajia elokuvassa. Ja se on jo mun mielestä ikään kuin vakavaa puuttumista taiteen vapauteen. Että, että tarinahan, kun sä kirjoitat jonkun tarinan tai teet elokuvan, niin on, on hieno juttu, että nykyään ei ole mitään rajaa, minkälaisia hahmoja sä voit sinne pistää. Mutta ei se voi olla myöskään velvollisuus pistää sinne, jos se tarinan niin sisäinen logiikka ei tuo sinne... Niin kuin luontevalla tavalla maahanmuuttajaa, ja on sitten... Onko jotain uutta, että kriitikot toisinaan kurjia ihmisiä arvostelee teoksia väärillä tavoilla? Mä mietin sitä, että joku Meillä on tuntematon sotilas teilattu Helsingin Sanomissa, onko se Toini Havu vai kuka ja se joo. oli, sen takia, että siinä on liikaa ruokottomuutta eikä esitetä upseereita sopivan uljaina ja mitä kaikkea syitä siihen olikin. Että tota, Tällaista kritiikkiä niin, niin, koska mä, nyt mun pitäisi ilmeisesti intersektionaalisen feminismin perinteiden mukaisesti antaa sun puhua tästä kirjailijan tunteesta, <laughs> mutta minä puhun <laughs> nyt päälle, avautua. päälle ja, tota, Jyrää e, mut. niin, ja, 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 kerron sen, että tota, et, tällaista on taiteilija ollut aina. Se tuntuu aina kurjalta ja varmasti niin jälkikäteen katsoen taiteilijanakin aina aikalaisena jo, että kritiikki on usein huonoja. Osa erottaa hyvän ja huono kritiikin ja me taiteen kuluttajat sitten ehkä 10-20 vuoden päästä nähdään, että tämä oli aivan pielessä olevaa kritiikin perinnettä ja tämä meni ihan oikein. Sitä paitsi mä uskon, että nämä tällaiset kertomukset siitä, että saadakseen Oscar-palkinnon täytyy olla tietty määrä kaikenlaisten ryhmien ja edustajia, on osin urbaania. Se on ihan siellä säännöissä jo. Kannattaa mennä katsomaan. Täytyypä mennä. Niin. Mulla on yksi käsikirjoittaja juuri syvästi ja katkrana avautunut, kuinka hänen pitkälle viety TV-näytelmä kokenut tekijä projektinsa. Tällainen ulkopuolinen sensitiivisyyslukija torjui hänet, koska siellä on loukkaavalla tavalla tämän ulkopuolisen arvioitsijan mukaan esitetty joku. Mm. Ja kun sitten katsoin, että miten se on esitetty, niin vaikea ymmärtää. No okei, okay, koska, koska tässä on selvästi se asetelma, että sä minun lisää pidät tämän niin varsinaisena oikeastaan ongelmana, että se voi olla pieniä ylilyöntejä, mutta se kuuluu asiaan ja yhteiskunnallisessa ää, liikehdinnässä tapahtuu aina tämmöistä lähtee ja sitten se lyö vähän yli ja sitten palaa ja muuta. Mutta näetkö sellaisen mahdollisuuden, että se menee överiksi? Mikä, mikä olisi sitten semmoinen tilanne, että, että sä sanoisit, että No, no nyt, nyt, tämä riittää. Tämä menee liian pitkälle. Mä kirjoitin muistiinpanoihin kirjasta erittäin hyvän, tärkeän kysymyksen, joka ei liity millään tavalla siihen, mistä nyt puhutaan. Mä en käyttää sitä tässä silti. Sanoit siellä, että ilmastonmuutos on ihmiskunnan kohtalon kysymys, mutta oikeuttaako tämä huoli linkolalaisen ekototalitarismin tai alarmistisen ilmastohysterian? Mun mielestäni ensinnäkin ekototalitarismi ja ilmastohysteria ei nyt ole ihan niin kuin, samoissa vaakakupeissa, että toisaalta puhutaan niin fasismista, ja, joka voi johtaa helposti ihmisten tappamiseen, tai ilmastohysteria on on sitä, että asioista puhutaan isoon ääneen. Ja musta sama asetelma näkyy tässä vokeessa, että niin kuin, haluan kysyä samalla sulta, että mikä nyt oikeastaan oikeuttaa tämän alarmistisen vokehysterian, kun meillä sananvapaus toimii tosiasiassa mun nähdäkseni tässä maassa erittäin hyvin. Ja tota, suurin ongelma, mitä sananvapauteen tällä hetkellä liittyy, on se, että jotkut toiset ihmiset voivat pahastua ja sanoa sitten meistä kurjasti, ja sitten me me pahastutaan. Et tota, varmasti minun olisi maailmanhistoriassa helppo nähdä sellaisia yhteiskuntia, jotka ovat ajautuneet totalitarismiin, mutta minun on niin kuin vaikea nähdä, että mikä se vokentie sinne olisi, koska kyse ei kuitenkaan ole niin pitävästä joukosta eikä tässä nyt oikein tosissaan ole aineksia, aineksia, siihenkään, että tota talonpojat vetävät niinku ruhtinaiden päät seipään nokkiin Jos se ajattelu se, se argumenttihan on tämä, että ajattelu lipuu instituutioihin. Siellä on oikeusministeriön jossakin koulutusmateriaaleissa käytetään näitä intersektionaalisia kehiä ja lainsäädännössä on positiivinen diskriminaatio ja, ja niin poispäin. Ja tämä kaikki sitten Hiljalleen on siellä vaikka, vaikka ei sellaista mitään VOKE-puolueetta nyt suoraan olekaan. Joka, joka... Ehkä, Minun... ehkä mä olen optimisti ja utopisti. Mä, mulle yhteiskunta on myöskin itseään korjaava prosessi. Et meillä niinku 50, 60, 70 ja niin edespäin jokaisella vuosikymmenellä on ollut erilaisia aatteita, joista me voidaan niin, oltu, silloin voitu ajatella, että tämä on tosi vaarallista ja toisaalta voidaan jälkikäteenkin miettiä, että oliko se, mutta eihän se olisi nyt kovin lähellä ollut tätä maata kaataa, vaikka se kiusallista oli ja monien yksilöiden kannalta hyvin. Hyvin harmillista ja kurjaa, mutta tota, minusta tämäkin kuuluu vaan siihen, että yhteiskunta menee eteenpäin. Toisin se menee tavoilla, jota minä konservatiivina en ymmärrä, mutta, mutta kyllä mä vakaasti uskon, että mennään eteenpäin jopa tämän VOKEN myötä. No jos tahansa saa vastata, niin kyllä sinä olet oikeassa, että en usko, että VOKEN kohdistuva kritiikki johtaisi. Että et me olisi niinku vaarana, että vokeaktivistit tulee ja luo meille uuden rotuopan lainsäädäntöön ja lakkauttaa liberaalin demokratian peruslähtökohdan, että ihminen on yksilö. Mä en, mä en epäile tämmöistä vallankumousta olevan tulossa. Mutta se, mitä mä epäilen, on se, että meille tulee ehkä semmoinen tietynlainen, tai se on jo ehkä tullut jo, sellainen niinku uusi suomettuneisuuden kaltainen tila. Koska kaikkein tehokkaita sensuuriahan on aina itse sensuuri. Ja sitä se oli koko toisen maailmansodan jälkeisen ajan, jolloin ikään kuin kaikki lopulta suomettuivat. Kaikki omaksuivat sinne oikealtakin laidalta muutamaa äärimmäisen harvaa poikkeusta lukuun ottamatta sellaisen niin läpäisevän puhettavan ennen kaikkea tietysti Suomen ja Neuvostoliiton suhteista. Ja se, se, kesti vuosikymmenet, että se tuli, ja sitten se oli yhtäkkiä koko yhteiskunnan niin kuin läpäisevä juttu. Ja se ei ole tietyllä lailla ohi ollenkaan. Me nähtiin tässä NATO-prosessissa, kun se ja viimeisetkin kohdat ehkä kaatu. Ja se, mitä tällainen niin voke-ideologian ujuttautuminen sieltä opiskelijoista hiljaisesti instituutioon, niin voi johtaa sellaiseen niin kuin itsesensuuriin. Että ihmiset oike ja niin kuin sanoin, mä tunnen ihmisiä, jotka avautuu mulle, että he eivät voi sanoa tätä ääneen yliopistojen opettajia. Ja se on jo niin merkki itsesensuurista, että he voivat niin kuin tuskaisesti puhua niin kuin kaveripiirissä tai WhatsApp-ryhmässä, mutta he eivät oikeasti pysty osallistumaan julkiseen keskusteluun asioista, koska he pelkäävät seurauksia, että heidät leimataan, valkoisen ylivallan edustajiksi ja, ja niin naisvihaajiksi tai islamofobikoiksi tai milloin mitään niin tähän vake, niin kuin vajentamiseen pyrkivään niin kuin sanastoon. Mutta eikö uluakin. tämä on Jarkko siis normaalia kulttuurista so, niin sanottua sodankäyntiä, että sitten vaan että tulisi mieleen, että mitä sinä vikiset, ammut takaisin. Niin, niin se, että, näinhän sen niin, pitäisi niin, mennäkin, niin, mutta jotain on, ja se on ehkä kun mä mun kirjassa on vähän niin kuin teema on tämä että trauma aktivoituu vuosikymmentä jälkeen uudestaan. Että tässä on niin jossakin suomalaisen yhteiskunnan niin syvävirroissa on aktivoitunut tämä niin ajan itsesensuuri. Että ei nyt vaan kellekään tule paha mieli, niin mä en nyt sitten puhu tästä ja tästä ja tästä asiasta. Joo. Itseasiassa, mutta itseasiassa, onko, itseasiassa, tässä, onko, suuri... tässä, onko tässä, sorry, sorry Samuli tätä, että onko tässä siis se, että jos mä ajattelen, että tässä on kulttuurisota tämmöisen vasemmistoliberaalin ja sitten oikeistokonservatiivin, otetaan isojako tällainen, välillä. Niin nyt tämä vasemmiston ajattelu, kun se on lipunut instituutioihin mutta ne on ottanut selvän selkävoiton vaan oikeistokonservatiiveista. Ja ei siinä auta ikään kuin sen selittäminen, että hui hui kun me emme uskalla sanoa mitään, vaan sanoa vaan. Niinhän se toinenkin puoli tekee. Se sanoo vaan. Niin, ja ja toimii, ja niin. ei, ei ole niin kuin niin kuin, minkäänlaista itse johtavaa painetta. Ei ole mun, mun nähdäkseni, niin jos politiikkaa ajatellaan, ne punavihreä vasemman laitaan. Että, niin. että, että ei ole niin kuin, minkäänlaisia estoja, ei ole heidän sanoa, mitä mieltä he ovat maailmasta. Ja he myöskin, ja tämä ehkä liittyy toimittajien poliittisiin kantoihin, myöskin saavat mediassa hyvin näkyvyyttä. Mutta meillä on iso osa suomalaisista nyt siis. Puhun nyt sitten, Mä en tykkää oikein sanoa sitä konservatiivi, kun se on tosi liian abstraktia, liian iso tai puhumattakaan oikeistolainen tai kansallismielinen. Nämä on isoja termejä. Mutta meillä on kuitenkin, sanotaanko, ei vasemmistolaisia ihmisiä. Todella iso joukko, jolla, jos mä on oikein nyt niin kuin ajan henkeä tulkitsen, jolla on sellainen olo, että he eivät niin kuin, pysty moninaista syistä saamaan näkemyksiään esille. He eivät uskalla, eivät halua vaimentavat itse itseään tämmöisen niin kuin ajan hengen takia, jossa huomattavasti pienempi joukko ikään kuin dominoi tätä keskustelun ilmatilaa. Tämä on mun tulkintani ajan hengestä. Mä oon siitä samaa mieltä, että et, et varmasti on olemassa monia sellaisia maan hiljaisia konservatiiveja, esimerkiksi vaikkapa erityisesti mun vanhempieni sukupolvessa, jotka varmasti kokee, että, että he ei nyt saa sanoa, että he eivät kykene sanomaan käyttäen sitä kieltä, jota nykyisin kuuluisi kieltää. Se on varmasti ihan todellinen ongelma ja, ja tota, tunnen syvää myötätuntoa heitä kohtaan. Mulla on viime aikoina tullut vähän semmoinen olo, että mä en ole ihan varma, että onko kuitenkaan kyse siitä, että pelkästään siitä, että liiallinen vasemmistolainen vokeporukka heitä olisi hiljentämässä, kun he eivät niin välitäkään heistä. Mutta myös täällä oikealla laidalla on sellainen niin kuin, erittäin alarmistinen, kiihkoileva porukka, joka ei nyt tällä hetkellä näe missään tasa-arvoon, feminismiin, antirasismiin liittyvässä asiassa mitään muuta kuin tämmöisen kaikkialla uhkaavan vokekulttuurin. Siis näitä, jotka nyt kiihkoilee koko ajan siitä, että koulussa on puhuttu miesten kuukautisista tai siitä, että, että jossakin on joku kiintiö maahanmuuttajalle, myös tämä porukka vie hirvittävän paljon sitä tilaa sellaisilta maan hiljaisilta, jotka saattaisi haluta niin kuin kysyä että entä hiljaisemmalla äänellä, että entä nämä mun ajatukseni. Meistä päästäänkin kyllä sit myös siihen Habermasilaiseen ajatusten toriin, jonka suuri kannattaja kirjassa olet. Siis yksinkertaistettuna se, että maailma toimisi parhaiten sillä tavalla, että me tuomme nämä kukin oma ajatuksemme tähän pöytään ja sitten me vertailemme niitä ja paras niistä voittaa. Näinhän se pitäisi olla, mutta näinhän se ei todellisuudessa mene tällä hetkellä, eikä se ole mennyt näin koskaan. Nyt voidaan ajatella, että äänekkäimmin tilaa saa nyt ne tässä hegemoniaksi kutsutun voken mukaiset kannat ja muut vajennetaan, mutta näinhän se on tosiasiassa ollut aina, että osa tästä, tästä kokemuksesta, että mitään ei saa sanoa, juontuu ihan siitä, että nyt kun naiset ja homot ja maahanmuuttajatkin saavat tilaa, niin se on väkisinkin joiltakin meistä pois. Mun mielestä oleellinen ero on siinä, kun sä sanoit, että on ihan totta. Ja se on valtava kulttuurinen muutos ja yksinomaan myönteinen, että esimerkiksi seksuaalivähemmistöt ovat nykyään aivan aidosti nousseet esiin ilman, että heidän tarvii hävetä, mitä he ovat. Hieno juttu. Mutta se, missä mennään ongelmiin, on se, että jos sitten tällä varjolla ryhdytään vaientamaan ihmisiä, joiden nyt sitten vaikka tulkinta heidän uskonnostaan on, että että homoseksuaalisuus on väärin, niin kuin itse asiassa maailman lähes kai kaikkien uskontojen mukaan on uskonnottomana. En, niin en, en, väitä tietävänä tästä kaikkea, mutta tiedän, että aika monen uskonnon tulkinnoissa se on näin. Ja että jos, jos, jos näin on, niin kyllä se ääne, ääneen pitää voida sanoa, vaikka, vaikka en itse sitä hyväksy. Että ikään kuin siinä ollaan todella vakavassa jutussa, jos erimielisyyksiä Ikään kuin pyritään sillä tavalla ratkaisemaan, että jotain mielipidettä ei saa sanoa, niin. kun kaikki pitäisi voida sanoa. Hieno kirja ilmestyi viime vuonna, ei kun tänä vuonna muista, viime vuonna. No niin, tanskalainen ihmisoikeusjuristi Jakob Sanavapauden sananvapauden globaali historia. Ja löytyy myös hienona podcast-sarjana ilmaiseksi kuunneltavista. Ja siinähän hän esitti aika hienon tiivistelmän, että ihmiskunnan koko pitkässä historiassa toistuu toistuvasti sellainen asetelma, että on vaiennettu Hiljennetty, vainottu ryhmä, joka, joka sitten, kun ne pääsee valtaan, alkaa tehdä juuri sitä samaa. Vai, vainota ja vajentaa erimielisiä. Ja niin kuin kristinusko on tästä malliesimerkki. No. Se alkaa siitä, että on niin kuin ihminen... Niin kuin Kristiin hänen sanomistensa takia. Et siinä on niin kuin, niin kuin Sokrateen oikeudenkäynti, että niin kuin molempia niin kuin totuuden puhujia, jotka muuten ei kestä heidän sanomisiaan, Sokrates ja Jeesus. No sitten kristinusko elää siinä muutaman sata vuotta vainettuna pienenä porukkana, joka... Todellakin, jonka sananvapauden tila on varsin huono. No sitten he siinä 300-400-luvulla pääsevät valtaan siellä Euroopassa, Roomassa ja hiljakseen koko Euroopassa isossa maailmaa. Ja mitä he alkavat tehdä? No he alkavat vainota ja vaijentaa eri mieltä olevia. Ja tämä on se ketju, mikä, tai niinku, sykli, mikä pitäisi saada poikki. Että me, kun me on nyt vihdoin pitkän kamppailun jälkeen saatu, esimerkiksi. Niin kuin seksuaalivähemmistöjen oikeudet niin kuin selvästi paremmalle tolalle Euroopassa ja Yhdysvalloissa. Ja se on ollut osittain myös sananvapauskamppailu ja valtava yhteiskunnallinen muutos, joka loppujen lopuksi tapahtui aivan uskomattoman nopeasti sitten tässä loppuvaiheessa. Niin jos sen seurauksena on sitten se, että tämä vajennettu vähemmistö alkaa sitten vajentaa jotakin muita, niin, niin voi hyväden aika, pakko, sen on näin aina mennä? Niin me kristinuskustaan perisynniksi ja kristinusko... Niin kiusallisimpia, vastenmielisimpiä totuuksia on se, että ihminen on koko lailla syntymästä alkaen läpeensä paha ja tekee kurjoja asioita, jos pääsee valtaan. Kovin suurena riskinä, niin, sanois, kovin suurena luvut riskinä, luvut riskinä luvut. mä en sitä näe, että homot olisi nyt ottamassa yhteiskunnassa vallan ja alistamassa no, muita. Niin sanonut, Siitä hyvä olis, aika. Ei, ei, mutta siis nämä alistetut ryhmät, täällä ei ole muista sellaisia alistettuja ryhmiä, jotka olisi nyt täydellisesti vallan saamassa. Me voidaan naisten kohdalla vähän ajatella sitä, että nyt kun heille on annettu tasa-arvo ja päästetty töihin, niin ollaanko me miehet nyt sitten jo uhattuna. Et siinä se on ehkä relevantimpi pohdinta. Mutta tota... no se oli hyvä, että esiin, koska siinä se on toinen esimerkki siitä, että niin naiset on sukupuolensa takia syrjitty ja vaiennettu vuosituhansien ajan. Ja nyt kun tilanne on radikaalisti parantunut hyvinkin lyhyessä ajassa, niin, niin se uskaltuu he on heilahtamassa siihen suuntaan, että ikään kuin edelleen yhteiskunnassa olisi vain naisvihaa siellä täällä ja tuolla, mutta esimerkiksi sellainen asia kuin miesviha, niin se on sellaista ei, ei ole nyt syytä puhua. Niin Monasti miehet, jotka on 30 vuoden ajan, en siis tarkoita sinua, koska en tiedä oletko naurallista 30 vuoden ja minä olen, jotka on 30 vuoden ajan pilkanut ja nauranut sukupuoli-kiintiöitä, että joka paikkaa kun niitä akkoja pitää saada, alkaa nyt huolestua välittömästi, kun syntyy ensimmäisen kerran niin Suomen historiassa mitään lautakuntia tai työryhmiä tai muita, jossa ei ole yhtään miestä. Että yhtäkkiä ne on, niin kuin, se on, niin kuin maailma kaatuu siihen, jos siellä ei ole sitä tärkeää miesten ei ääntä se kaadu, mutta se on merkki siitä, että ei enää tavoitella tasa-arvoa, mikä on ollut aika, jolloin mäkin on ylpeästi sanonut, että mä nyt kannatan tätä feminististä kamppailua tasa-arvon puolesta, niin kuin kannatan edelleen. Mutta jos se menee siihen, että se ei olekaan enää se tasa-arvo, vaan yksinomaan naisten aseman parantaminen kaikilla rintamilla ja sitten miesten vaikkapa on elmistä vaikeneminen. niin silloin taas niin kuin, että voi huokaus ei sen näin pitänyt mennä. Jos me ei vaikka oteta huomioon sitä että miehet on elää lyhyemmän ajan kuin naiset, joka on musta niin jos vedän ihmisoikeusjuristi hatun päähän, niin se on ensimmäinen ihmisoikeus kaikissa sopimuksissa, oikeus elämään. Ja voisin kuvitella, että jos olisi toisinpäin, että naiset eläisivät lyhyemmän ajan kuin miehet, niin se olisi joka ikinen päivä Hesarin etusivulla uutinen siitä. Niin kauan kuin kaikkien kuntien rakennuslautakunnat ja vastaavat oli pelkästään miesten kansattamia, niin ajateltiin, että että tota, nyt vaan on kiinnostuneempia näistä asioista ja se on ihan ok, että se selittää sen. Mutta sitten autoarmi, jos kun valitaan tasa kun jossa on pelkästään naisia, niin selityksiksi ei sitten enää kelpaakaan, että naiset sattuneesta syystä saattaa edelleen olla kiinnostuneempia tasa-arvosta. Mutta hei mä palaan siihen, mitä sä sanoit tästä no valtavan nopeasta muutoksesta liittyen homoseksuaalisuuden hyväksymiseen. Mä annan kaikille katsojille vinkin ja toivon, että se on edelleen areenassa. Areenassa nimittäin on mun nähdäkseni elävän arkiston puolella katsottavissa se noin 20 vuotta vanha Ylen homoilta. Ei tämä, josta tuli iso päivirässä kohu, vaan se sitä edeltävä, jossa... Eli siis jostain 2000-luvun alusta. 2000-luvun alusta, 2002-2003. Outi Alanen ja muita suuria tärkeitä ihmisoikeustaistelijoita edusti siinä homoseksuaalisuutta ja oikeutta siihen puolustavia näkemyksiä, joista tänään voitaisiin jo viedä saunan taakse ammuttavaksi, koska ne on niin jumalauta konservatiivisia. Siis se, tota, siellä, siellä, on sellaista puhetta, että tota, että, että eihän tässä mistä avioliitosta ole kysymys, kuin vaan siitä, että halutaan vähän tasa-arvoa ja että saadaan perintöasiat kun tuon liberaalikin ihminen saattoi 20 vuotta sitten olla sitä että eihän tässä mistään lapsia, nyt lapsia hyvänä aika voi homoille antaa, me halutaan vain rekisteröidä parisuuden. Ja sitten parissakymmenessä vuodessa Maailma siitäkin edelleen parantui niin nopeasti, että, että harvassa asiassa sitä on niin kuin tällaista ilmapiirimuutosta kyllä niin kuin oman elämänsä niin, aikana siis hahmottamaan näin Obamman nopeasti. Siis aikana se Yhdysvalloissa kai tapahtui se iso nytkähdys. Ja hänkin aikanaan, kun hän kampanjoi päästäkseen presidentiksi, niin hän ei hän voinut kannattaa niin <laughs> homo-avioliittojen niin laillistamista. Et se muutos oli niin kuin todella nopea, mutta mä vaan niin kuin toivoisin, että... Että siitä hyötyneetkin ihmiset, ja olen itse siis ollut Setan hallituksessa näitä kamppailuja tekemässä siellä 2000-luvun alkupuolella. Että niin kuin ymmärret, että se niin kuin eri mieltä olemien vaientaminen ei ole se juttu. Se ei auta mitään, se luo vaan katkeruutta, se luo semmoista vastustamisen mielialaa ja semmoista niin kuin syvää vihaa, jota me ei kaivata tähän maailmaan lisää. Että hyväksytään se, että ihmiset on tästäkin asiasta eri mieltä. Niin niin. Antakaa heidän olla sellaisia, kuin he ovat. Onko tota noin, niin Mä hahmotan monesti tämän yhteiskunnallisen kamppailun siis valtataisteluna, että se on kylmänviileää valtataistelua. Aktivistit ja poliitikot taistelevat itselleen y yhteiskunnallista valtaa, eikä mikään pidättele heitä. Siis he, he menevät niin pitkälle kuin ikinä mahdollista, ajavat omia intressejään niin, niin päätyyn saakka kuin se ikinä... On mahdollista. Ainoa, mikä tulee vastaan, on laki. Et perustuslaki asettaa esimerkiksi tiettyjä rajoituksia. Pieni osa ihmisistä politiikassa on valmis menemään niin pitkälle kuin mahdollista. Valitettavasti suurin osa ei mene no, edes niin pitkälle kuin vaan, heillä, heillä olisi. Ajatuksella, että mitä jos Heillä vaikka... olisi mahdollisuus. Mä tota... Ei, mutta muka... tarkoitan siis sitä, äh, tässä lähinnä Samuli, että jos ajattelet vaikka feministejä, niin. Äh, tuleeko piste, jos olette semmoisen oikean niin kuin tulikiven kanssa, että Jumala ota naisille oikeuksia, patriarkaatti, break it down. Ja sitten äh, tuleeko piste, jos sä sanot, että okei, okay, nyt tämä on, on, saavutettu. Niin. nyt erittäin ole, hyvä. niin, nyt, kiitos, Mä kiitos, tämä riittääkin jo tässä vaiheessa. Miltä näyttäisi eduskunta, jossa vaikka kaikki olisi vasemmistoliiton, ja vaikka erityisesti Veronika Honkasalon vasemmistoliittolaisia kansanedustajia, niin tämä yhteiskunta ja valtio muuttuisi aika dramaattisesti, ihan niin kuin se muuttuisi, jos yhtäkkiä eduskunnassa 200 perussuomalaista. Niin. Mutta tämähän on siis, että antaa heidän taistella. Tehkää mitä haluatte, sen takia me luodaan ja perusta. No, mutta eihän politiikassa sääntö. mikään tilanne, niin koskaan äh, mene niin, että et, et, et jos on niin tämmöinen tässä on se linja, jonka jos kohdalla me ollaan, niin me ajattelevat kolme fiksua miestä ollaan sitten mieltä että ollaan tasa-arvoisia ja kaikki on hyvin. Ja nyt ollaan täällä radikaalissa eriarvoisuudessa. Ja sitten kun se lähtee vyörymään, niin ei ole mitään keinoa pysäyttää sitä täsmälleen tähän kohtaan, vaan se menee väkisinkin yli ja lähtee hakemaan sitä uomaansa aivan samalla tavalla kuin... No me, kun niin, tosta... Väkisinkin. Meneekö? Mä sanoisin, että se ongelma on juuri se, että, että nyt ollaan niin kuin murtamassa siitä normaalia heilahtelua. Me nähdään koko ajan maailmalla, mitä tapahtuu, kun joku porukka, joka pääsee valtaan, ei suostukka sitä luopumaan. Niin kuin Venezuelassa on ollut jonkinlainen sosiaalisti porukka vallassa vuosikymmenet. Kun vaikka sielläkin osa kansasta tai aika lailla puolet ja puolet olisi niin kuin, eri poliittisia suuntauksia. Ja sitten jos me lähdetään vaientamaan jonkun poliittisen su suunnan mielipideen ilmaisua, niin kuin nyt ehkä on tässä tällaisen, niin kuin, mitä mä kutsun kirjassa vihapuehysteriaksi, niin on, on, että tietyt ihmiset eivät saa enää sanoa mitä mieltä he ovat. Niin silloin mun mielestä ollaan puuttumassa siihen niin perusheilahtelun rakenteeseen, että joku porukka on välillä vallassa ja ajaa omia juttujaan, ja sitten kansalaiset sanoo, että no ei nyt ihan noin pitkälle, äänestetään välillä noin toiset. Toisaalta tämähän on, jos, jos, katsotaan, miten Ruotsissa vaalitulos meni, tai Tanskassa, tai Italiassa, niin tämä konservatiivi heilahdus on tapahtumassa siellä. Niin ne, ne monenmaan päinvastainen kuin tämä. Niin, ja tämä näinhän mikä, sen niin, pitäisi niin. mennäkin. Että, että niin kuin tärkeämpää kuin se, että mitä poliitikot nyt ajaa, just kun ne on vallassa, on se, että ne on vaihdettavissa ja että ne vaihtuvat. Niin. Niin kun me katsotaan etäältä, niin oleellista on ollut mun mielestä se, että Ruotsissa vaikka suurin osa on demarivaltaa, niin nyt sitten välillä on niin kuin, onko se nyt moderaattorina vallassa. Ja ongelmia syntyy aina silloin, jos yksi porukka, niin kuin vaikka Suomen suomettumisen ytimessä oli se, että kokoomus ei saanut ulkopuolisista syistä olla hallitusvallassa ja Kekkosen oma puolue keskusta oli koko ajan hallitusvallassa. Ja se oli se ongelma enemmän kuin se, mitä ne puolueet nyt sattuvat ajamaan. Mm. No tästä me ehkä päästään siis siihen, koska, koska tuota, mediahan on tässä keskeisessä asemassa, että tämän on niin sanotun todellisen sananvapauden vahtijana, että kuka siellä nyt sitten lopulta pääsee ääneen ja kuka kirjoittaa kolumneja ja keneltä kysytään kysymykset. Niin mä oon itse ajatellut sen tällä tavalla, että jos me katsotaan eduskuntaa, niin eduskuntahan edustaa kansaa, että siellä edustajat edustuvat siinä suhteessa kuin kansassa nämä mielipiteet Edu ovat läsnä. Ja jos ajatellaan vaikka perussuomalaisia, niin heillä on ehkä noin 20 prosentin kannatusta pikkusen alle. Eli joka viides edustaa, kansanedustaja edustaa siellä kansanedustajaa. Mutta jos, jos otetaan po toimittajista sama, sama otos, toimittajien ryhmä, niin siellä ei todellakaan ole 20 prosentin edustusta perussuomalaisia. Ja tässä myös voidaan ajatella, että se vääristää se, se julkinen sfääri, mitä ihmiset mediassa, mitä tapahtuu, ei ole edustava otos siitä, mikä, mikä tapahtuu tuolla muualla. Vast samalla tavalla. Toimittajissa on varmasti vähemmän perussuomalaisia kuin eduskunnassa. Samoin lääkäreiden joukossa on varsin vähän perussuomalaisia, koska lääkäriksi valmistukseen pitää kyetä opiskelemaan ihan helvetisti. Että se Hetkinen, vääristää, vääristää sitä niin mieltä, että perussuomalaiset väkisinkin. ei pysty opiskelemaan kauan. Perussuomalaisten kannattajakunta on ollut tähän saakka vähemmän koulutettua kuin populaatio. Niin no ainakin mun tietääkseni tuolta entistä kotikaupungista niin Tampereelta on joku Cambridgeissä koulutettu fyysikko eduskunnassa perussuomalainen. Mikä hänen nimensä nyt olikaan? No mutta on koulutettu tai ei, on kuitenkin oikein. Ja varmasti siis löytyy yksittäisiä perussuomalaisia toimittajia, mutta siis se, mä uskon, että se suurin selittävä tekijä tällä joka tapauksessa on se, että, että tota, toimittajat on tyypillisesti koulutettua väkeä, ja sen takia siinä joukossa perussuomalaisten kannattaminen on vähemmän tyypillistä, siis tyypillistä kuin... Et se, se aiheuttaa tällaisen vääristymän. Sitten on toimittajien ammattitaidosta kysymys, että saadaanko annettua monipuolinen ja todellinen kuva maailmasta. Mä en näe mitään tarvetta sille, että kaikki näkemykset on tasapuolisesti edustettuna. Mä ajattelen toimittajan, minusta ei ole mikään itse Mä että toimittajan pitää kertoa siitä, millainen maailma on. Ja voidakseen kertoa, millainen maailma on, niin joitakin näkemyksiä pitää korostaa huomattavasti enemmän, kuten sitä, että maapallo on pyöreä tai sitä, että ihminen on ne, aiheuttanut niin, ilmastonmuutosta. Mutta, mutta tämä on faktakysymys, että jos ajatellaan mielipiteitä, siis yli, niin tämmöisiä kysymyksiä, jotka ei ole jaoteltavissa totta tai epätotta janalla, vaan ainoastaan noin eri, erilaisia. Jos me puhutaan mielipidekirjoituksista ja kolumneista, siis ei lähde siitä, että, että asiallinen uutis, Työ ei ole niin mielipiteen ilmaisua ja mielipiteen Niin, Se valitettavasti on myös sitä. Se on myös rajaamista, tietyistä asioista vaikenemista ja aina tietyllä lailla Ja Se on mun mielestä suurempi ongelma. Mä kirjoitan tässä kirjassa aika paljon ja suorin sanoin juuri tästä, mitä Ivan puhuu, kuinka ongelmallista se on, että iso osa toimittajista on punavihreyteen kallellaan ja suhtautuu hyvin vihamielisesti oikeastaan perussuomalaisiin. Ja siis itse olen puolesta sitoutumaton ja, ja kritisoin kirjassa myös perussuomalaisia, niin se on mun mielestä niin kuin todella, todella iso ongelma nykyään. Missä se konkreettisesti käytännössä näkyy, no sen, niin sen, uutistyössä no, esimerkiksi? No sen, se on, katsotaanpa nyt vaikka, mä yleisradiossa nyt äsken keskustelemassa jostakin asiasta kulttuuripuolella, ja siellä usein, siellä niin kuin on huomannut yleisradiokulttuuriohjelmissa ja, ja kulttuuritoimittajissa että punavihreitä on varmaan enemmän kuin missään muualla, niin siellä otetaan ihan normi mukana maailman uutiset, otetaan kaadianista tai New York Timesista, ja sitten kauhistellaan, kun Yhdysvalloissa on se Fox News, mikä on kauhea oikeisto propagandaa. Mutta ne ikään kuin jokainen, joka Britanniassa on asunut tai ei edes asunut, tietää, että Guardian on puolueen lehti. Se on Labourin vasemmistolainen lehti. Vähän sama kuin Suomen uutisia, otettaisiin vain kansan uutisista. Ja se, että iso osa toimittajista, mun nähdäkseni ulkomaan uutisia, kun seuraa, että ne vaan kääntää Guardianin juttuja niin se on uskomattoman Ei kovin iso osa toimittajista kyllä käännä guardian Ja New York juttuja. Times on sama. Se on käytännössä demokraattipuolueen sen vasemman laidan, sen Vogue-laidan niin ideologinen äänitorvi. Ja, ja silti, että sitä siteeraa iso osa Suomen toimittajista jonkinlaisena niin laatumediana, johon voi luottaa noin vaan, on mun mielestä niin kuin vakava ammatillista, niin kuin ongelmallista niin vakavasti. No mutta mä voisin sanoa Samulle tähän, siis mä oon itse miettinyt, ajattelen vaikka tuota Päiviraisen sen keissiä, niin... niin Kuinka monta kolumnia näkökulmaa löytyi mediasta siihen aikaan, kun tämä oli kaikkein kummimmillaan, jotka asettu ymmärtämään päivyränsästä tässä? Jos ei minua lasketa mukaan, niin ne niin. Oikein ai, ketään, jarkko, nostaa niin, kätensä, kun, kun mä olin niin siitäkin radiosta puhumassa. Ja se oli aivan äärimmäisen harvinainen niin kuin näkökulma, mikä mä siitin tuon. Että mä olen sitä mieltä, että sen sanomiset on moraalisesti väärin. Ja toivoisin, että ihmiset suhtautuisivat toisella lailla homoseksuaalisuuteen. Mä puolustan silti hänen sanavapauttaan ja, ja, olen sitä mieltä, että noinkin pitää voida sanoa. Kun meillä on valtavan suuri osa mediasta, oli jotenkin epä, epä, kiertoteita käyttäen, että tämä nyt ei olisikaan sanavapauskysymys, vaan niinku ties mitä vihapuhetta, vaikka hän nyt kaiketi niin, mutta, yhtä, mo... yhtä aika yleistä Tässäkin mikä on mikä erotettava toisistaan se uutisointi ja kolumnit. Räsäsen keissiin liittyvä uutisointi hoidettiin varsin asiallisesti, tosin ehkä aika päivivetoisesti, suuri osa uutisista perustui siihen tietoon, mitä Päivi Räsänen kulloinkin halusi antaa, hän hallitsi mediatilaa, koska viranomaiset eivät voineet tiedottaa, ja Räsäseltä tuli, tuli tota aina tämän monen, monivuotisen saagan mittaan sopivasti tietoja, silloin tällöin sitä saatiin tehtyä uutisia ja kivoja poseerauksia raamattu kädessä, Pasilassa poliisitalo edessä, mutta se uutisointi hoidettiin mun mielestäni pääasiassa hyvin. Kolminit on se toinen asia, näyttää kovasti siltä, että valtaosa suomalaista toimittajista on sitä mieltä, että ne oli hölmöjä tyhmiä asioita, mitä hän on sanonut, ja kovin monelle toimittaja, toimittajalle riittää kolminen aiheeksi sen kertominen, että minä ajattelen tästä näin. Niin, mutta Meillä on huonoja kolmeneja niin. ehkä enemmän kuin, kuin totta, oleellista puolueellisuusongelmaa, että toi, niin kuin, koskee kolmeneja yleensäkin, että kirjoitetaan toimittajista itsestään ja heidän no, omista niin, se, Mutta se kansan mielipidehän ei tule tässä edustetuksi, koska kyllä Päivi senillä on valtava kannatus kansankeskuudessa. Niin, on sellaisia ihmisiä kuin minä, jotka on sisällöstä eri mieltä Päivin kanssa, mutta puolustavat hänen sananvapauttaan, mutta sitten on todella iso joukko suomalaisia, jotka ovat Päivin kanssa täsmälleen niin sama vielä samaa mieltäkin. Niin ei päivässä niin. ole valtava kannatusta kansankeskuudessa, päinvastoin. Kr kristillisdemokraattinen puolue teki pari vuotta sitten selvityksen kovin huolestuneena tästä asiasta ja saivat siis muistaakseni taloustutkimuksen avulla selvitettyä sen, että Päivi Räsänen on heidän puolueensa kasvun ja menestyksen suurimpia uhkatekijöitä, koska se asemoi puolueen tähän tiettyyn niskulmaan. Räsänen pärjää kristillisdemokraattiin sisäisessä taistelussa erittäin hyvin. Hän on taitava poliitikko hän on suosituin kristillisdemokraatti, mutta puolueen johto siinä kohdassa tuli selkeästi siihen johtopäätökseen, että tämä on myöskin puolueen kannalta suurin uhka, koska se, estää puolueen kasvua no sinne jarnakalliksi haaveilemaan kristillisdemokraattiseen suuntaan. Tätä mä just niin tarkoitin, että näin juuri journalisti kehystää asiat niin, että me ikään kuin halutaan kiistää... Se tosiasia, että on iso joukko ihmisiä, jotka ajattelee hyvin eri lailla kuin minä itse. Täällä niin tai vaikka minun kaltaisen ihminen. Vaikka mä, mä sen sijaan että koko ajan sellaisen henkilökohtaisen velvollisuuden, että minun on muistutettava itseäni, että valtavan suuri osa ihmistä ajattelee eri lailla kuin minä. Ja ei ole minun tehtäväni niin kuin yrittää vaientaa heitä. Päivänhän sen ympärillä käyty keskustelu oli koko ajan sellainen niin kuin vaientamisen semmoinen kummallinen, niin kuin, kukaan ei voinut sanoa sitä, että on ihan hyvä, että se sanoo, mitä se on mieltä, että ihmiset voisit arvioida, äänestääkö sitä vai ei. Koska niin demokratian pitäisi toimia. Kyllähän, kyllähän tekin sanoit, ja kyllä noin sanoo moni muukin. Ja se on varmasti totta, että Suomessa, samoin kuin kaikkialla muuallakin, monessa muussa maassa huomattavasti enemmän, on erittäin suuri joukko ihmisiä, jotka on samaa mieltä näistä asioista kuin Päivi Räsänen. Mutta mehän tiedetään se kaikki. Et mä en tiedä, kun mikä oli se, minä tiedän, sinä tiedät, hän tietää, mä en usko, että tässä maassa on ketään, joka ei tiedä, että Suomessa on paljon ihmisiä, joiden mielestä homoseksuaalinen ei pitäisi sa saada mennä naimisiin. Suomessa on nelimilan jäsenen kirkko, joka edelleen jakaa, jakaa tota, rangaistuksia papeille, jotka vihkivät. Tätä keskustelua on käyty hirvittään paljon. Et kyllä se on ihan tiedossa, että Räsänen edustaa huomattavasti kristillisdemokraattien kannatusta suurempaa joukkoa näiden näkemysten kanssa. että ei ne ole niin millään tavalla marginaalia. Mutta se pitäisi olla Ehkä... lehdistössä? Eikö se pitäisi jotenkin olla esillä siellä, jos, jos tota iso osa kansasta näin ajattelee? Että, mutta enemmän, niin millä tavalla se pitäisi olla esillä? Siellä pitäisi kol toimittajien kirjoittaa kolmia joiden no, mukaan älä ole homma. niin, tai, ihmisiä. Tai, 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 tai lähinnä, niin, tai Vaastatelkaa ihmisiä, ihmisiä tai jotka ovat päivin kanssa samaa mieltä. Tai Mua jos ne Jos ihmiset. toimittajat ei itse tätä pysty kirjoittamaan, niin päätoimittajan pitää etsiä sellaisia kirjoittajia, jotka eh, kirjoittavat niitäkin näkemyksiä, joita nämä toimittajat eivät kirjoittaa. Niin, sanotaanko, että minun kirjankin yksi teema on just sen tyyppinen mediakritiikki, että et voi kauheasti kiinnosta. Niin kuin toimittajien mielipiteet maailmasta. Mua kiinnostaa niin kuin tosiasiat. Ja mä toivoisin, että toimi toimituksissa, kun editoidaan juttuja, niin poistakaa ne niin kuin toiveajattelut, miten maailman ehkä he toivovat menevän. Ja kertokaa vaan aina, kun, niin, kun vaan pystytte, miten maailma on, mitä mieltä ihmiset on, mitä ne tekee ja mitä ne ajattelee. Ja älkää älkää niin moralisoiko mihinkä suuntaan. Tätä mä toivon journalismilta, enkä niitä mielipiteellisiä. Teksteitä. Mikä on hyvä esimerkki siitä, mitä näitä tapahtuu tällä hetkellä vaikkapa? Hesarissa tai no, no, no otetaan vaikka Trump-uutisointi Trump tästä viimeisenä vuosina. Siinä niin kuin, huomattavan iso osa juttuja, mitä nyt ylestää vaikka seurassa, niin siinä on koko ajan sellainen, niin kuin, ka kaikki mahdollisuudet käytetään siihen, että no nyt sen Trumpin kannatus alkaa laskea, ehkä se menee näin ja, ja näin. Ja tämmöistä niin toiveajattelua, että voiko se Trump nyt romahtaisi ja ehkä se onkin romahtamassa. Samalla tavalla kuin tällä hetkellä liittyy usein toiveajat, toiveajattelua ei. siitä, että kumpa se... Putin nyt päästettäisiin niin. päiviltä ja ja mä, en ja mä, mä luulen, että mä en ole ainoa ihminen, joka toivoisi, että media pyrkisi kertomaan sen sijaan vaan tosiasioita ja jättäisi ne arvottamisen ja mahdollisen toivoajattelun sen median käyttöön. Trumpin kohdallisissa hirveän usein sanottiin, että niistä kävi ilmi, että toimittaja piti Trumpia vaarallisena. Ajatteli, että hän saattaa olla vaarallinen hahmo demokratialle ja ei se nyt vallan pieleen mennyt sekään. Vastaava, toki vastaava asenteellisuus tosiaan näkyy Ukrainan sodan suhteen Musta, niin kuin Keskeistä on, että kerrotaan tosiasiat, käsitellään myös Ukraina tekemiä, mahdollisesti tekemiä sotarikoksia. Niitä voisi ehkä käsitellä enemmänkin, jos niitä, niistä löytyisi paremmin tietoa. Mutta en mä pidä kovin isona ongelmana siitä, että tällaisessa asetelmassa lukija saattaa lehtiä lukiessaan havahtua siihen, että Hesarissa suurin osa ihmistä on sitä mieltä, että Venäjä on nyt toiminut aika lailla väärin. Mutta eikö tämä aseta ilmiselvä ongelman tätä. sille, että, että mulle ainakin tulee siis henkilökohtaisesti sellainen tunne, että Ukraina myönteinen sisältö, sen julkaisukynnys ja todistustaakka on tietysti paljon matalampi kuin Ukraina kielteisen. Ja vastaavasti Venäjän myönteisyydessä päinvastoin tämä asia, jolloin mulle automaattisesti syntyy tunne, että se uutisvirta, jota mulle vyörytetään, ei ole tasapuolista. Mä en saa tietää, Todellisia asioita. Äh, ei se voi, voi missään jos... tapauksessa olla tasapuolisesti. Se on ihan selvä asia. Kyllä semmoista jutuissa usein kerrotaankin. Ei se voi olla samalla, samalla, sitä kohti voitaisiin pyrkiä. Jos Suomi käy sotaa Venäjää vastaan, niin on hyvin monia ihan käytännöllisiäkin syitä, minkä takia suomalainen uutismedia ei voi uutisoida tasapuolisesti, vaan suomalaiset näkemykset ovat paremmin edustettuna. Se ei johdu pelkästään siitä, että toimittajat toivovat, että Suomi voittaa, vaan myös ihan käytännön syistä. Ja eikö sotasensuurilaki astu silloin voimaan mutta niin, mutta tämä siis... oli vähän, nyt, vähän Tietyllä lailla painottunut esimerkki, sanotaan, että jos nyt sitten vaikka uutisoidaan Argentiinan tapahtumista, niin jonkun jutun luin. Kumpa suor enemmänkin. Suoraa uutisia sieltä on aika vähän, mutta kun Jaa. niistäkin vaistoa toimittajan toiveajattelu, niin mä annet, että mä en halua lukea tätä, enkä varsinkaan halua maksaa tästä. Mutta yksi, yks, mitä mä oon ajatellut tässä ratkaisuksi tälle, koska ihmiset eivät ole objektiivisia. Ei, ei, ketään voi pakottaa siihen, että ala olla nyt, ja näin se, ihmiset on puolueellisia ja, ja vetää kotiin päin ja toiveet sinne, sekoittuu joukkoon, niin ainakin analyyseissä, silloin kun kysymys on mielipiteellisestä näkökulmallisesta sisällöstä, sinne yksinkertaisesti Puopolo kirjoittaa sinne kolumnin loppu että minä olen oikeisto liberaali. Ottakaa huomioon, kun luette tämän kolumnin, se on sinne suuntaan kallellaan. Ei, ja, tai ja, niin, niin. Niin. Monesti maailma oli helpompi hahmottaa silloin, kun tämä tapahtui sillä tavalla, että sinne lehden ylälaitaan kirjoitettiin, onko se kommunistien vai porvarien no, lehti, siis oikeasti... lehti oli, Uusi Suomi oli, jota meillä ja mun usein lukea, oli selkeästi oikeanlainen oikealla äänen kannattaja. Kyllä. Se oli kaikilla tiedossa ja naapurin puolestaan tuli, tuli tota Lapsille ehkä myöhemmin kapinatyöläinen, ja näistäkin oli helppo hahmottaa. <coughs> niin että siis tietyllä mitä mä ne kaipaan edusti. sitä maailmaa, että mä tiesin, että kun mä luen, niin kuin meille tuli Tampereella aamulehti ja uusi Suomi, molemmat porvarillisia lehtiä. että mä tiedän, mitä nämä on. Niin kuin, ihan kun jos mä luen kansanuutisia, niin mä tiedän, mitä se on. Mutta sitten ongelma on lähinnä sit se, että kun meillä on mediot, jotka väittää, että niillä ei ole mitään niin kuin, mitään mihinkä suuntaan, missä se Kaadian, siis Labourin puolueen lehti. Jos sitä siteerataan suoraan, niin se on jo aikamoinen poliittinen kannanotto. Ja se, että, että, se ongelmahan on esimerkiksi nyt Helsingin Sanomat, joka Suomessa on iso media, niin heillä on nyt oikein nyt ymmärtänyt niin politiikan ja talouden toimituksen esihenkilöksi, entinen esimies on niin palkattu Veera luomaaho. Jonka siis tunnen hyvin, kun olen entinen vihreä, hän on entinen vihreiden nuorten puheenjohtaja, siis aktiivinen vihreä poliitikko ja hyvin tärkeällä paikalla Helsingin Sanomissa, Ja, ja silti se, se lehti, jossa on ihan selvä mun mielestä niin kuin vihreä painotus ennen kaikkea, vähän punavihreä, niin se sitten kuitenkin teeskentelee, että sitä ei olisi olemassa. Niin se on epärehellistä musta lukijoita kohtaan. Mutta toisaalta markkinatalous luo sitten, jos kerran on näin, niin sitten markkinatalouden logiikan mukaan se avaa segmentin yleisössä, jota syntyy palvelemaan joku no, joku just... muu. Niin. Lehdillä varmasti on niinku omia toista erottuvia linjoja myös poliittisesti. Mutta kyllä se niinku, siinä on myös semmoinen tietty vahvistusharha, että samaan aikaan on myös suuri joukko, kovin tiedostavia vihreitä ja vasemmistolaisia, joiden mielestä Helsingin Sanomat kaikesta punavihreydestä ja huolimatta edustaa porvarillista hapatusta, antaa liikaa tilaa miehille jatkuvasti, edustaa ajaa markkinatalouden kylmiä kapitalistisia arvoja. Ja ihan samahan näkyy Twitterinkin suhteen siis nyt ennen tätä Elon Musk-sekoilua. Valtava joukko Kansallismielisiä ja oikeistolaisia ja äärioikeistolaisia ja muita on ollut koko ajan sitä mieltä, että Twitter on niin aktiivisesti punavihreä media, joka pyrkii vaientamaan ö, kaikki oikeistolaiset järjen äänet ja samaan aikaan vähintään yhtä jo suuri, kenties suurempikin joukko vasemmalla laidalla liberaaleja tai sitten tätä vuokejengiä, okay, jos halutaan tätä sanaa käyttää, on ajatellut Twitterin ihan tietoisesti lietsovan, levittävän rasistisia äärioikeistolaisia arvoja. Ja samaan aikaan Twitter mitä ilmeisimmin on pyrkinyt ensisijaisesti tekemään rahaa, olla kannattava ja välttämään, välttämään, löytämään sellaisen keskitien, joka tuottaisi mahdollisimman hyvin ja samaan aikaan estäisi sen, että valtio tulee ja panee ovet väkisin kiinni. Niin kyllä se kapitalismi on tietyllä lailla se reiluuden, reiluuden malli tulee mun mielestä niin kuin sieltä, että ei voi niin kuin loputtomiin painostaa ihmisiä vaikka käyttämään sellaista mediaa, jota ne oikeasti haluaa maksaa. Mutta tietysti yleisradioyhtiöt on tässä erityisen ongelmallinen asia, kun siihen pakotetaan. Mutta Suomen mediamaailma nyt on vaan aika kuihtunut median yleisen kuihtumisen myötä. Ja mä todellakin kaipaisin vaikka sellaista median runsautta, kun on vaikka Saksassa tai Britanniassa. Tai Suomessa 20 vuotta sitten. No niin, vuosikymmentä sitten, milloin oikeasti pysty lukemaan hyvin erilaisia analyysiä no. eri uutista. Ja se on nyt aika niukkaa on kyllä. Ei sille voi mitään, mutta mä, oon, niin kun... mä luen ison osan uutista nykyään uut ulkomailta ennen kaikkea siksi, että minua ärsyttää suunnattomasti suomalaisen, niin kuin, suomalaisten toimittajien se niin poliittinen vinouma. Jos, mikä jos on... Jos, totta, no, niin pol, po, toimittajat alkaa säätellä kolumnien näkökulmien ja analyysien kanssa, että jos joku muu on jo sanonut tämän, minun ei tarvitse, niin silloin, silloin tuota syntyy, että ei syntyisi tätä matkimisilmiötä. Että minäpä sanon saman kuin sanoin just äsken kollega edellisessä kolumnissa. Kuten niin. sanoin, valtaosa suomalaisten lehtien julkaisemista kolumneista on koko lailla paskoja ja olen siis itsekin kirjoittanut sellaisia siis 200 kirkkoina kaupunkiin, joissa, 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 kuvattiin hienosti minun ajatuksia tai minun mielipiteitäni esittäen ne ajatuksina. Niin. Hei, kiitoksia vierailusta. Me saatiin tähän reippaasti yli tunti kulumaan, ja meillä jää kyllä aika paljon asioita käsittelemättä. Mutta tämä, tämä, on meni, kivaa. tämä meni kuitenkin hyvässä draaman no, samaa mieltä ainakin siitä, että me ollaan monista asioista eri mieltä. Ja.